tässä on ajatus, joka saattaa aluksi kuulostaa ihan nurinkuriselta. Entä jos se, ettei meillä ole mitään ennalta määrättyä tarkoitusta, ei olekaan kirous, vaan itse asiassa elämän suurin lahja? Tässä selonteossa me pureudumme juuri tähän. Siihen, miten syntymämme sattumanvaraisuus voi olla avain täydelliseen vapauteen. Okei, aloitetaan ihan perusteista, siis siitä kysymyksestä, jonka ihan jokainen meistä miettii jossain vaiheessa elämäänsä. Se on painava, syvällinen ja usein tuntuu, ettei siihen ole vastausta. Ja tiedäthän sen tunteen, kun tätä kysymystä pyörittelee päässään, se voi olla tosi ahdistavaa. Lähdeaineisto kuvaa tätä todella hyvin. Se on kuin joutuisi umpikujaan, sellaiseen tyhjyyden tunteeseen, josta ei vaan meinaa päästä pois. Se ei ole kiva paikka olla. No juuri siksi meidän pitääkin katsoa tätä vähän tarkemmin. Katsotaan nyt, miksi tämä suuri elämäntarkoituksen jahti voi itse asiassa olla ansa, joka estää meitä näkemästä jotain paljon tärkeämpää. Okei, tämä sitaatti lähdeaineistosta on aivan loistava. Se kääntää koko homman ihan pääläälleen. Ajattele, emme ole täällä täyttämässä jotain ennalta määrättyä tehtävää, vaan koska me nyt satumme olemaan täällä, meidän mielemme alkaa ihan automaattisesti etsiä sille syytä. Tämä muuttaa kaiken. Mennäänpä tähän vielä vähän syvemmälle. Seuraava juttu saattaa aluksi tuntua vähän, levottomuutta herättävältä, mutta lupaan, että sen sisällä on jotain todella vapauttavaa. Lähdeaineisto sanoo tämän aika suoraan. Se väittää, että koko kysymys, miksi me olemme syntyneet, on pohjimmiltaan typerä kysymys. Ja tämä ei ole tarkoitettu loukkaukseksi. Se on haaste meidän ajattelullemme. Se kehottaa meitä päästämään irti kysymyksestä, johon ei yksinkertaisesti ole olemassa vastausta. Ja tässä se tulee. Se ydinajatus. Emme ole osa mitään suurta suunnitelmaa tai tarkoitusta. Olemme jotain paljon kaoottisempaa ja samalla tavallaan kauniimpaa. Olemme puhtaasti sattuman tuotetta. Jep, just niin. Meidän olemassaolemme on pelkkä kosminen yhteensattuma, ihan uskomaton sarja lukemattomia muuttujia, jotka johtivat siihen, että juuri sinä ja minä olemme täällä, juuri nyt. Ja tästä nousee tietysti heti se seuraava kysymys, eikö niin? Jos kaikki on vain sattumaa, niin onko millään sitten mitään väliä? Kuulostaako tämä ajatus ihan tyhjältä ja lohduttomalta? Mutta, ja tässä tulee se juju, tässä tulee se käänne. Aineistomme mukaan totuus on jotain aivan päinvastaista. Tämä ei olekaan tarinan loppu, vaan alku jollekin ihan uudelleen. Ja tässä se on, koko tämän jutun ydin. Koska meille ei ole annettu mitään valmista tarkoitusta, me olemme täysin, siis aivan ehdottoman vapaita. Vapaita luomaan oman merkityksemme. Okei, mitä tämä vapaus sitten ihan oikeasti tarkoittaa? Miltä se tuntuu, kun se ennalta määrätyn kohtalon paino otetaan pois harteilta? No, mieti vaikka taiteilijaa tyhjän kankaan edessä. Jos hänelle olisi sanottu, että maalaa tähän tämä tietty muotokuva, hänen vapautensa olisi aika rajallinen. Mutta koska se kankas on ihan tyhjä, hän on täysin vapaa luomaan mitä ikinä haluaa. No, me olemme se taiteilija, ja elämä on se kankas. Ja juuri tässä on se pointti. Me olemme vapaita siitä paineesta, että pitäisi saavuttaa joku tietty päämäärä. Vapaita siitä velvollisuudesta, että pitäisi elää jonkun toisen unelmaa. Meillä on täysi vapaus, mutta myös vastuu valita oma polkumme ja maalata sille omalle kankaallemme juuri se, mikä tekee elämästä meille itsellemme arvokaan. Selvä, me olemme siis vapaita, mutta miten tämä uusi vapaus sitten auttaa meitä selviytymään elämän väistämättömistä vuoristoradoista, siitä nautinnosta ja kivusta? Lähdeaineistossa me käytetään termiä samsara tosi mielenkiintoisella tavalla. Tässä se ei tarkoita sitä perinteistä jälleen syntymien kiertokulkua, vaan sitä jatkuvaa sykliä kärsimyksen ja nautinnon välillä. Sitä, mitä me kaikki koemme elämämme aikana. Ja tästä nähdään, miten nämä kaksi liittyvät toisiinsa. Nautinto, se on aina hetkellistä. Ja jos sitä jahtaa liikaa, siitä itsestään voi tulla kärsimystä. Kipu taas, vaikka se onkin ikävää, se on itse asiassa välttämätöntä. Se opettaa meitä ja tekee niistä nautinnon hetkistä paljon merkityksellisempiä. Eihän ruokakaan maistuisi niin hyvältä ilman nälän tunnetta, vai mitä? Aineisto heittää ilmoille jopa tällaisen karkean jaottelun elämän kokemuksista: 70% kärsimystä, vain 10% iloa. Tämähän kuulostaa ensin aika masentavalta, eikö? Mutta se pointti onkin siinä välissä, siinä 20%, rauhassa. Eli tavoite ei olekaan yrittää poistaa kärsimystä, se on mahdotonta. Tavoite on laajentaa sitä rauhan ja tasapainon aluetta omassa elämässä. Ja tämä kaikki johtaa meidät siihen viimeiseen ja kaikkein tärkeimpään oivallukseen. Miten me voimme muuttaa omaa näkökulmaamme ja löytää sen, mitä me oikeasti etsimme, ja löytää sen juuri tästä hetkestä.
Eli tässä on se ajattelutavan muutos, jota lähde meille ehdottaa. Sen sijaan, että kysyisimme, miksi minä olen olemassa, meidän pitäisikin kysyä, miten minä voin elää hyvin. Kysymys muuttuu passiivisesta pohdinnasta aktiiviseksi tekemiseksi. No miten tämä oma taivas sitten luodaan? Se ei ole mitään rakettitiedettä. Se syntyy ihan tavallisista arjen teoista. Siitä, että eletään sovussa läheisten ja työkavereiden kanssa. Siitä, että välitetään muista elävistä olennoista ja autetaan heitä. Keskitytään tähän hetkeen ja ymmärretään, että olemme osa jotain suurempaa, elämän ja kulttuurin jatkumaa. Ja tämä sitaatti tiivistää kaiken ihan täydellisesti. Hyvä elämä ei ole mikään päämäärä tai palkinto, jonka saa sitten joskus lopussa. Se on se matka itsessään, se tapa, jolla me elämme joka päivä. Ja loppujen lopuksi, kaikki palautuu takaisin sinuun. Kun hyväksyt sen, että olet täällä sattumalta ja sinulla on täysi vapaus, niin kysymys kuuluukin, mitä sinä aiot tällä vapaudella tehdä? Koska kerran olet jo täällä, niin miten juuri sinä aiot luoda sen oman tailaasi tässä ja nyt?